niin, ja on siis Rock Paper Scissorsin aika, eli tää on RPS Brewing, mikä tää oli, kuopiolaispanimo. Ai täällä on tämmönen Rock Paper Scissors Game Under the Core. Täällä on omat pullot auki jokaisen. Niin, mut me saadaan kohta lisää noita. Yes, sit pelataan. Eli nyt Lime Ginger Wheat Ale ja RPS Brewing edelleen. Kippis. Oi, hyvä tuoksu. Mä löydän kyllä tosta tuoksusta vähän jopa semmoista niinku, vähän semmoista pippuria tai semmoista. Maussa mä kaipaisin ehkä lisää jopa sitä inkilaaria. No mun mielestä tästä tulee mieleen niinku suomalaiset on tehnyt belgiviitin. Eli belgialainen vehnäolut. Peruslimen maku on vähän kirpeämpi, mitä tää jää niinku ehkä enemmän sit happaman puolelle. Mun mielestä se on toisaalta niinku ensin odotus oli ehkä just se, että se inkivääri maistuisi ja puskisi tuolta kunnon läpi ja olisi vähän semmonen niinku ginger beer-mainen juttu, mutta nyt kun miettii ja makustelee vähän lisää, niin musta se on itse asiassa aika hyvä juttu, että siellä maistuu vähän muutakin ja se niinku vehnäolut pääsee tavallaan sieltä esille, eikä se ole vaan joku inkiväärijuoma, missä on mukana vehnäolutta. Hyvä.